No niin, pitkästä aikaa mä koitan söpertää tälle mikille jotakin, jotta mä saisin teille materiaalia pihalle. Mä oon pahoillani, että videoita ei oo tullut vähän aikaa. Yksinkertaisesti aikaa ei oo riittänyt, joten mä oon ehkä anteeksi pyynnön velkaa teille mun katsojille. Tää on jotenkin niin hauskaa tää tupetus, kun tää lähti ihan harrastuspohjalta tää videoitten tekeminen. Mutta nyt yhtäkkiä mulla onkin tilaajamäärät pompannut semmoiseen lukemiin, jota mä en ikinä olisi itse osannut olettaa. Mä haluan kiittää jokaista teitä kärsivällisyydestä ja uudet tilaajat. Mä toivotan teidät tervetulleeksi mun kanavalle. Mutta joo, kiitos ja anteeksi, että nyt kestää. Koitetaan parantaa. Mut mä en itse tykkää mistään introista tai alkuhöpötyksistä sen enempää, niin lähetäänpä tästä suoraan videon aiheeseen, eli sotasankari Arnold Majewskin tarinaan. Kollan ja Rukajärven sotasankari ja legenda Karl Arnold Voldemar Majewski syntyi Tallinnassa 11. joulukuuta vuonna 1892. Hän syntyi sotilasperheeseen, nimittäin hänen isänsä oli Suomessa syntynyt puolalainen everstiluutnantti Aleksander Majewski, jonka juuret juontavat Puolaan. Hänen äitinsä sitten taas oli ihan suomalainen nainen. Arnold kävi ylioppilaksi Turun ruottalaisesta reaalilyseosta vuonna 1912. Hän otti osaa sisällissotaan valkoisten puolella. Hän soti muun muassa Raudussa, Terijoella ja Viipurissa. Hän karttoi jo sisällissodan aikana mainetta rohkeista teoistaan vihollisen äärellä. Sellaisista teoista, jotka eivät onnistuneet ihan jokaiselta sotilaalta. Hän uhkasi kuolemaa ikään kuin hän ei olisi välittänyt tästä kuolemasta laisinkaan. Sisällissodan jälkeen hän kävi kadettikoulussa ja yleni ylenemistään. Arnold työskenteli Lappeenrannan ratsurykmentissä 1920-luvun puolivälissä. Siellä häntä kutsuttiin Mäskiksi. Hänen lempinimensä oli siis Mäski. Kuulemma palkkarahat eivät tahtoneet riittää hänen värikkääseen elämäänsä tuolloin. Hän otti elämästä kaiken ilon irti. Ilmeisesti kuppiloissa juhlittiin aika kovaan tahtiin. Suomalaisten ja Arnoldin osalta ilo loppui lyhyen marraskuussa 1939, kun talvisota syttyi. Toisaalta Arnold lähti tähän sotaan hymyillen. Hän joutui kuitenkin kuuluisan Kollaan rintamalle, joka hyydytti varmasti monen sotilaan hymyn, mutta Arnoldin hymyä se ei tainnut hyydyttää. Mä jo aikaisemmin sanoinkin, että Arnold oli tämmönen rämäpäinen ja rohkea sotatilanteessa, vaikka vihollisen kanssa oltaisiin napit ihan vastakkain. Täällä Kollalla ollessaan Arnold on puheiden mukaan halunnut totuttaa joukkonsa tykistön tuleen, ja hän veikin miehiänsä etulinjaan totuttautumaan tähän vihollisen tykistöön. Hän saattoi itse seisoskella vihollisen tykistökeskityksen keskellä ja naureskella ääneen, että kun ne on niihin huonoja, etteivät edes osu. Kuolema ei kuitenkaan voi ikuisesti katsoa silmiin. Arnoldin rämäpäisyys osui talvisodan aikana hänen omaan nilkkaansa. Hän sai tämmöisessä taistelutilanteessa granaatin sirpaleita käteen, rintaan ja pahimpana kaulaan. Kaulasta tuli kuulema verta kuin härän kurkusta. Arnold itse huomasi tämän verisuihkun ja samalla hetkellä hän oli sanonut lähetilleen, että antakaa pistooli, perkele, minä ammun itteni. Arnoldin onneksi hänen miehensä saivat hätyyteltyä häntä sen verran, että hän tunki sormet kaulansa tyrehdyttäen tämän verenvuodon, ja sitten hänet kuljetettiin sidontapaikalle. Arnold säilytti henkensä, ja talvisota päättyi. Sen verran hyvin hän pärjäsi talvisodassa, että tämän sodan jälkeen hänet ylennettiin majuriksi. Ja kuulema, hänestä on myös tehty esitys ensimmäisen luokan Marskin ristin ritariksi. Mutta tätä ritarinimitystä hän ei kuitenkaan ikinä saanut. Mä itse uskon, että Arnold oli johtajana jollain tavalla pelottava. Tosiaan, jos hän on jopa vienyt alaisiaan totuttautumaan tykistä tuleen, niin on se ehkä vähän kyseenalainen taktiikka. Tai no toisaalta, mun on itse ihan turha lähteä kyseenalaistamaan yhtään mitään, koska mulla ei sodan tositilanteesta ole kokemusta. Arnold kuitenkin vaikutti siltä, että hän tiesi, mitä hän teki. Tuolla Kollaalla on taistellut pirun kovia miehiä. Simo Häyhä ja Arne Juutilainen on jo niminä niin kovia, että aika hankala laittaa paremmaksi. Mun mielestä Arnoldin voisi lisätä tähän joukkoon. Hänen vaativuudestaan kertoo jotain ehkä se, että hänellä oli tämmönen aika kyseenalainen keino luokitella hänen sotilaasta.
Hyvä sotilasta Arnold kutsui erittäin hyväksi mieheksi. Sitten sellaiset ihan keskinkertaiset jampat, eli niin sanotut normaalit rivimiehet, hän kuittasi pelkällä olankohautuksella. Sitten huonoimmat sotilaat olivat hänelle tämmöisiä suuria pelkureita. Arnold vaikuttaa mun silmään vaativammalta ja vaativammalta kaverilta, mutta mun mielestä se on erittäin hyvä ominaisuus, joka pitäisi olla jokaisella johtajalla. Jatkosota kun syttyi, niin sinä aikana Arnold siirrettiinkin sitten Lieksaan ja Kuhmoon. Hän sai täällä hoidettavakseen kokonaisen pataljoonan, ja hänen ensimmäinen tavoite olikin vallata kylä, joka oli 15 kilometriä rajan toisella puolen. Erään komppanian päällikkö kysyi Arnoldilta, että mitenkäs tämä oli suunnitellut tämän kylän valtausta. Tähän hän oli vain todennut, että toinen komppania hyökkää tien vasemmalta puolelta, toinen tien oikealla puolella ja minä kävelen tietä pitkin. Se, miten toi oikeasti todellisuudessa tapahtui, en löytänyt tietoa, mutta aika hauska taktiikka. Niin sanotun korpidivisioonan komentaja Erkki Raappana saattoi suhtautua Arnoldiin pienellä varauksella, eikä mikään ihme, kun kuuntelee näitä juttuja Arnoldista. Ajan kanssa Raappana kuitenkin alkoi luottamaan Arnoldiin yhä enemmän ja enemmän. Erääseen aika vastuullisenkin tehtävään Arnold pääsi jatkosodan aikana. 19. tammikuuta vuonna 1942 suomalaisjoukot olivat 100 kilometrin päässä omasta rajastaan. 12 000 suomalaista miestä on reissussa ja tavoitteena heillä on rikkoa Murmannin rata kilometrien mittaiselta matkalta. Tämän lisäksi tällä tehtävällä oli muitakin kuhteita, mutta tämän Murmannin radan tuhoaminen oli tärkein. Arnold joukkoineen tekivät tehtävän niin kuin pitikin, jonka jälkeen alkoi aika nopea vetäytyminen. Huhuja liikkuu, että tuona yönä kun radalle iskettiin, niin mittari näytti -50 celsiusta. Pakkasta. Tämä vetäytyminen, jonka suomalaiset teki, niin se ei onnistu ilman vaaroja, sillä vihollisen lentokoneet hiilostivat suomalaisia pommien ja konekiväärien kanssa. Suomalaisten onneksi lunta oli maassa tosi paljon, joten esimerkiksi pommien teho oli aika säälittävä. Pervitiinin ja näkkileivän avulla suomalaiset palasivat takaisin kotiin, ja Arnoldin maine sen kuin vain kasvoi onnistuneen sotaretken myötä. Jokaisen sankarin loppu tulee ennemmin tai myöhemmin, ja Arnoldin kohdalla valitettavasti tämä tapahtui sodan aikana. Valitettavasti sankarin rohkeus koitui hänen kohtalokseen. Eletään Aleksis Kiven päivää. On 10. lokakuuta vuosi 1942. Viholliset tulevat Arnoldin asemia kohti Peukalonniemessä kokonaisen pataljoonan voimin. Vihollisen linjat olivat vain muutaman sadan metrin päässä. Viholliset puskivat väkisin suomalaisten läpi aina juoksuhautoihin asti, joissa käytiin sitten käsirysyjäkin. Näihin juoksuhautoihin kaatui yli 100 vihollista ja saman verran niitä kaatui lähimaastoon. Suomalaisia ei kaatunut montaakaan. Arnold lähti kiertelemään juoksuhautoja. Hän kehui suomalaisia sotilaita. Tieto tästä Peukaloniemen taistelusta levisi, jolloin paikalle tuli isompia herroja. Arnold lähti näyttämään näille herroille paikkoja, kunnes napsahti. Arnold käveli näissä juoksuhaudoissa uhkarohkeaan tyyliinsä, kuin sotaa ei olisi enää olemassakaan. Miehet pujottelivat kuolleiden vihollisten väleistä. Arnold alkoi laskemaan kaatuneiden vihollisten määrää. Hän pääsi lukuun 30, kunnes napsahti ja suomalainen sankari kaatui. Vain silmän räpäys tämän ruudulla näkyvän kuvan ottamisen jälkeen vihollisen tarkka ampuja osui Arnoldiin. Luoti meni leuasta läpi ja jätti takaraivoon reiän. Hän menehtyi siihen paikkaan. Sankari oli poissa. Kotona Lieksassa Arnoldin puoliso otti hänen miehensä ruumiin vastaan. Arnold ei koskaan päässyt näkemään, että miten hänen rakas puolisonsa oli kalustanut heidän yhteisen kotinsa. Maamme sankaripuolustaja on haudattu sukuhautaan Turkuun. Rauha hänen muistolleen. Sellainen tarina tällä kertaa. Mä kiitän, että sä olit matkassa mukana. Me nähdään taas seuraavalla videolla. Tilaa sä se mun kanava, mä heitän kättä lippaa. Se on moro.